No hei. Semmoista minun piti kysyä just siitä mummon valokuva. Se on minun albumi, että se... Minkä ikäisenä sä oot sen koonnut? No voi. Ehkä joskus 15-vuotiaana aloittanut. Kyllä minä silloin heti kun siellä kävin ja oli näin, niin huomasin, että siellä tapahtuu jotakin. Ja kyllähän se nyt näki, kuka sitä teki. Nuku nurmilintu, väsy västäräkki. Nuku nurmella hyvällä, kuovu muualla kauneella. Makasin kuin marja vain, siit vain nousen noppomahen. Mansikka mäjällä huutaa, tulen neito noppomahen. Punaposki poimemahen, ennen kuin etanat syvän. Pojan rehvaanat revitään, pojan rehvaanat revitään.